Ja tuota, minä selvitän tästä, kun minä olen mennyt sekaisin, kun jos tämmöistä napsetta kuuluu, niin se on silloin tuota septimata ja vähennettyä septimata haki sormi tuolta, ja kun tässä ei ole kuin neljä näitä riviä täällä paksussa, niin se on vaan. Joo, tuolla se on. Mitä noita saadaan jotain aikaiseksi? Leinokin seipahtuu tuossa eessä, tulikohan siitä nyt mitään juu. Mikäs apinen sulla on siinä käyssä? Että sinä meinaa mua kuota tässä, ihan niin kuin olis sinne päin. Kannata poistat sen varmaan. Varma on näin. Maalaiskylä, hiljainen, rauhallinen köyhä. Tiellä astuu ukko repuselässään. Kääntyy piha, missä on isäntä jäyhä. Kun hiekana huomaa sisälle, hän ohjataan. Kyllä suutari kiettävi jaosta talon, meidän vanhat hän korjoa myös uusia luo. Usein oppipoika hällä on vaan ammatti jalo, moro peukaloita hyväksy ei mystari tuo. Missä leikki tuike aina, toi tullessaan vaihtelua toiminnallisesti. Lapset tarinoitaan iltaisiin kuunnella sain. Suutarin ennätti on tarkkaa touhua, osua ei siinä saisi laisinkaan. Ja kun lapset ei silloin vielä käyneet koulua, saivat he suutarinkin hermoilemaan. Oli suutarina pidetty myös elätty mies, hänet nähdessä lapset usein huus. Hei naskali jukko, jolloin partakin pies, miksi äkäinen hän on ja pipilan kasvuu. Suutarin ammatti on istuma, vielä teki miel olla myös joskus pitkänään. Talosta kun ruoka tuli myös ian myötä, oppi suutarinkin ruokaudet edemään. Aina suutarin vedellessä ruokauniaan on lapsilla hauska helein. Nähkää suutarilla pytty on istuimenaan, tämä paikka on kysytty ja varattu aina. Ouloisina hukkuneet harjakset sijaan, olles teillä leikitty nurkassa päin. Milloinkaan varatte kenkään ikuisen vian, kaikki vian oli helppuun. Vaan lapset ja suutarit kuuluivat yhteen, toi paikara niitä hälle yhtenään. Ja kun muuten ja köyhyys vielä kuuluu tähän yhteen, ei perhe onni ollut enää yksinään. Oli suutari köyhän perheen väärä mies, perheen rikas oli kuitenkin tavallaan. Kun lauantaisin häntä kutsui lämmin kotties, pienet taaperot on vastassa pantasilla. Vastassa pantasilla.
vaan vielä lisää. Nykyaika koneellinen, kaupallinen, laitoa käskytyöt meiltä nyt häviämään. Ehkä kaikimpata olla on myös onnellinen, lailla suutarin entisen nykyään. Heitetään suutarin muistelot pois, tämä ammattikunta meiltä häviää. Ehkä hiukan ralli mitä koskutta pois tehdas pengissä nykyisissä päin. Tehdas pengissä lyhdessä näin.